Karjalan ja kansallisaluepolitiikan ministeri Sergei Kiselov tapasi Karjalan TV- ja radioyhtiön kansalliskielisen toimituksemme työntekijät. Tapaaminen oli pidetty Ystävyyden talossa. Toimituksemme työntekijät saapuivat Ystävyyden taloon koko porukkana. Viimeinen tapaaminen kansallis- ja aluepolitiikan ministeri Sergei Kiselovin kanssa pidettiin vuonna 2019. Silloin käsiteltiin vain toimituksen työhön liittyvät kysymykset. Tällä kertaa tapaaminen aloitettiin mukavalla hetkellä, nimittäin kiitoskirjeillä ja kunniakirjoilla palkitsemisella. Palkittujen joukossa ovat toimituksen päällikkö Reino Rugujev, TV-toimittaja Anastasia Shestak, radiopuolen päätoimittaja Nadezhda Michurova, radiotoimittajat Anna Usova, Natalia Korykina, Alla Solovjova ja Larisa Smolina. Olleluja smilhi vastatas median ministranke Sergei Viktorovich Kiselovanke sikško myo emuga paksos njavko i hjananke i myo pagežem erzvujče škjuzondoješ i hjan sanemi da hjan mieletap median rahvahaležas politika simogažo myo sanemičen myo radon kajkučen pjevjan cegjem i radios i televidenjes i vitsnec omluja starpkajnja rad sikško myo kuti kandam tiedoit midin rahvahili i vepslejžili, karjalejžili i suomalejžili. Minä ruoan kansalliskielisessä toimituksessa jo kuvattu vuotta. Tämän muisen palkinnon kiitänty kirjaisen sain ensi kerran tiettäväinä, olen hyvässä mielessä. Näin myös vuosi sopastuin eijä, ja ruoan eroloin kehittäminen jatkuu ilhki, joka päiviä tiustan uuttu. Hyvittelen minun ruodudovarissoi, ruodivotoimittajii, ket oldih sežo palkittu. Mio kannatamu da autamu toine tostu. Meijan ruodu on mildu kinnitega eole kebje, sen dagu meidu on vähä. Yhtelläh panemmo käy väit ruodoh, ku luodie hyvi uudisi da programmoi meijan katsojih da kundelijoih niškoi. Hyö ollah meijan tärkevimmät arvostelijat. Palkintotilaisuuden jälkeen kaikki siirtyivät toiseen huoneeseen, missä mukavassa ilmapiirissä juotiin teetä ja käsiteltiin yhteistyöasioita. Näin ministeri Sergei Kiselov kutsui toimituksemme toimittajat mukaan Tverin alueella pidettyyn Karjalan piirakka-festivaaliin. Toimituksemme on muutenkin aina pyrkinyt osallistumaan Karjalan kansallis- ja aluepolitiikan ministeriön järjestämiin tapahtumiin. Tahtoisin kiittää meidän televidenia ja radioa toimistoa. Kuda on ainoa meidän yhteys meidän pidoloil, ainoa sanolo meidän pidoloil, kansallisen politiikan ruodoloil. Yksi suurimmin pidoloil on meidän yhteinen sanolo, kuda maas televidien ja radioon toimittajat kuvata meidu. Da sit voi bi katsoa da kuunnella tämä sanolo ja tarkastua omoiksi uskon, kun meidän ruodo tämä jatkuu jälleen. Kyllä yhteistyö jatkuu. Tällä viikolla juttusuunnitelmiimme kuuluu Tervetuloa Karjalaan -lottopeli, joka tuli ulos Karjalan kansallis- ja aluepolitiikan ministeriön tuella. Julia Petunova, Igor Rihovski, Dmitri Hambir, Viestit, Karjala, Petroskoi.